Herra, me rukoilemme sitä, että emme puhu yli sen, mitä olet antanut, Herra. Ja me haluamme avata sinulle sydämemme ja rukoilemme sitä, Herra, että meidän sydämemme saa ottaa vastaan sen, mitä sä haluat antaa. Herra, kiitos siitä, että joka päivä annat niille, jotka janoaa. Herra, anna seurakunnallesi jano sinun puoleesi. Herra, vedä meitä luoksesi, vedä meitä yhteyteesi. Ja Herra, me sanomme, Herra, ihmeellinen on se osa, jonka olet meille varannut. Ihmeellinen on se valtakunta, joka on Jumalan valtakunta, joka on tullut meidän keskuuteemme. Oi Herra, me ylistämme sinua, kiitämme sinua. Herra, pyydämme myöskin sitä, että sinä mielistyt asumaan kansasi keskellä. Herra, avaa meille läsnäolosi ovi, Herra. Vie meidät lähelle sinua. Suo meidän sydämemme olla palava meissä, Herra, kun kuuntelemme sinun sanasi. Elävä sana, Herra, puhu meille. Tässä me olemme sinun edessäsi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Muutama päivä, tai ehkä täytyy olla vähän lähempänä tätä, muutama päivä sitten mä rukoilin Herraa ja etsin Jumalan sanaa tähän nykyiseen hyvin sekavaan finanssitilanteeseen ja tähän maailman poliittiseen tilanteeseen, jossa me olemme. Niin Herra muistutti mua siitä, että hän oli puhunut mulle aikaisemminkin tästä taloudellisesta tilanteesta. Ja jos mä nyt vähän kertaan sitä, mitä Herra on mulle sanonut ihan lyhyesti, niin hän sanoi, että tämä nykyisen maailmantalouden finanssipohja joutuu heilutettavaksi. Ja se on tulossa. Ja se johtuu siitä, että se perustuu tähän muinaiseen Babylonian systeemiin, tähän taloudelliseen järjestelmään, jolla rakennetaan nyt antikristuksen ilmestymistä. Tämä on hiukan erilainen tilanne. Aikaisemmin on aina tapahtunut sillä tavalla, että Jumala on valinnut miehen, ja jonka kautta sitten on rakennettu Jumalan valtakuntaa vastaan, vihollisen valtakuntaa. Mutta nyt tällä kertaa sieluvihollinen on toiminut hiukan toisella tavalla, sillä tavalla, että hän on valmistanut maailman kansojen yhtenäisyyden ensin. Ja sitten ilmoitetaan vasta antikristus. Ja Jumala on tuominut tämän Babylonian systeemin. Ja ei ainoastaan siis tämän talouspuolen, vaan myöskin poliittisen puolen ja uskonnollisen puolen. Mä haluaisin lukea ilmestyskirjan luvusta 18, jakeet 1-24 tähän alkuun. Ja antako Herra meille kuulevat korvat ja puhukoon hän meille, koska olemme aivan ilmeisesti tässä ajassa. Ja se voi hyvinkin olla, että herätys tulee näiden poliittisten, uskonnollisten ja taloudellisten myllerrysten keskellä. Ja sen tähden meidän tulee valmistautua siihen. Ei sillä tavalla fatalistisesti, että nyt kaikki menee, vaan sen, että meidän tulee nähdä, että Jumala on tekemässä semmoisia asioita, mitä me emme osaa edes pyytää. Koska hän näkee kaikki, hän tietää kaikki, ja me ainoastaan tiedämme, jos Herra meille sanoo. Sen takia pyytäkäämme avoimia korvia ja ymmärtäväistä sydäntä, niin että voimme tehdä Jumalan tahtoa tässä sukupolvessa. Tässä sanotaan näin, sen jälkeen minä näin tulevan taivaasta alas erään toisen enkelin, jolla oli suuri valta, ja maa valkeni hänen kirkkaudestaan. Nyt kun olemme näkemässä vihollisen työtä, niin meidän tulee muistaa, että Jumalalla on paljon enemmän.
Jos on enkeliruhtinaita, jotka ovat avattaa täysin jopa vaarallisia kaikkia, Jumalalla on enemmän. Jumala on enemmän. Ja hän huusi voimallisella äänellä sanoen, kukistunut, kukistunut on suuri Babylon ja tullut riivaajan asunpaikaksi ja kaikkien saastaisten henkien tyyssijaksi ja kaikkien saastaisten ja vihattavan lintujen tyyssijaksi. Sillä hänen haureitensa vihan viiniä ovat kaikki kansat juoneet ja maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet hänen kanssansa. Ja maan kauppiat ovat rikastuneet hänen hekumansa runsaudesta. Ja minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, lähtekää siitä ulos, te minun kansani, että te tulisi hänen synteihinsä osalliseksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistansa. Nyt on tullut aika Jumalan suunnitelmissa alkaa vitsaukset vihollisen hallintavaltaa vastaan. Sillä hänen syntinsä ulottuvat taivaaseen asti, ja Jumala on muistanut hänen rikoksensa. Ja sitten sanotaan näin. Kostakaa hänelle sen mukaan, kuin hän on tehnyt, ja antakaa hänelle kaksinkertaisesti hänen teostansa. Huomatkaa, mitä Jumala on päättänyt. Siihen maljaan, johon hän on kaatanut, kaatakaa te hänelle kaksin verroin. Niin paljon kuin hän on itselleen kunniaa ja hekumaa hankkinut, niin paljon antakaa hänelle vaivaa ja surua. Koska hän sanoo sydämessään, minä istun kuningattarena, enkä ole leski, enkä ole surua näkevä. Sen tähden hänen vitsauksensa tulevat yhtenä päivänä. Kuolema ja suru ja nälkä, ja hän joutuu tulessa poltettavaksi, sillä väkevä on Herra Jumala, joka on hänet tuominnut. Ja maanpiirin kuninkaat, jotka hänen kansansa ovat haureutta harjoittaneet ja hekumallisesti eläneet, itkevät ja parkuvat häntä, kun näkevät hänen palonsa savun. He seisovat loitolla kauhistuen hänen vaivaansa ja sanovat, voi, voi sinua Babylon, sinä suuri kaupunki, sinä vahva kaupunki, sillä sinun tuomiosi tuli yhdessä hetkessä. Ja maanpiirin kauppiaat itkevät ja surevat häntä, kun ei kukaan enää osta heidän tavaransa. Kaupaksi tuotua kultaa ja hopeata ja jalokiviä ja helmiä ja pellavakangasta ja purppuraa ja silkkiä ja helkanpunaa ja kaikkinaista hajupuuta ja kaikenlaista norsuluesineitä ja kaikenlaisia kalleimmasta puusta ja vaskesta ja raudasta ja marmorista tehtyjä esineitä. Ja kanelia ja hiusvoidetta ja suitsuketta ja hajuvoidetta ja suitsutuspihkaa ja viiniä ja öljyä ja lestyjen jauhoja, eli parasta. Parahat paakkelsit ja viljaa ja karjaa ja lampaita ja hevosia ja vaunuja ja monille ei kelpaa porsetkaan ja orjia ja ihmissieluja. Tätä Herra näkee. Ja hedelmät, joita sinun sielusi himoitsi, ovat sinulta menneet. Ja kaikki kalleutesi ja komeutesi ovat sinulta hävinneet. Eikä niitä enää koskaan löydetä. Jumalan seurakunta valmistautu siihen, että kaupassa ei enää ole. Ja että me emme voi samalla elintasolla elää kuin mihin me olemme tottuneet. Niiden kauppiaat, ne, jotka rikastuivat tästä kaupungista, seisovat loitolla, kauhistuen hänen vaivaansa, itkien ja surren, ja he sanoivat, voi voi sitä suurta kaupunkia, joka oli puettu pellavaan ja purppuraan ja helakanpunaan ja koristettu kullalla ja jalokivillä ja helmillä, kun semmoinen rikkaus yhdessä hetkessä tuhoutui. Huomaatteko, tässä korostetaan yhdessä hetkessä, yhdessä hetkessä, yhdessä hetkessä. Ja kaikki laivurit ja kaikki rannikkopurjehtijat ja merimiehet ja kaikki merenkulkijat seisovat loitolla ja huusivat nähdessään hänen palonsa savun ja sanoivat, mikä on tämän suuren kaupungin vertainen. Ja he heittivät tomua päänsä päälle ja huusivat itkien ja surren ja sanoivat,
Voi voi sitä suurta kaupunkia, jonka kalleuksista rikastuvat kaikki, joilla oli laivoja merellä, kun se yhdessä hetkessä tuhoutui. Huomatteko, kuinka monta kertaa sanotaan, kuinka se yhdessä hetkessä tuhoutui. Mutta sitten sanotaan seurakunnalle, riemuitse hänestä taivas, ja te pyhät ja apostolit ja profeetat, sillä Jumala on hänet tuominnut ja kostanut hänelle teidän tuomionne. Ja väkevä enkeli otti kiven, niin kuin suuren myllyn kiven, ja heitti sen mereen sanoen, näin heitetään kiivaasti pois Babylon, se suuri kaupunki, eikä sitä enää löydetä. Ja sitten sanotaan vielä näin, ei kuulla sinussa enää kanteleen soittajan ja laulajan, huilun ja torven soittajan ääntä. Aika moista. Se on itse asiassa melua. Siihen huoneistoon, missä mä asun, niin viime kesänä rakennettiin sinne baari. Ja ei se möly lopu. Laulajan, kantelen soittajan, huilu- ja turvasoittajan melu. Ennen kuin 4 aikaa aamulla. Ja pahinta se on viikonloppuna. Ei kuulla sinussa enää, sanoo Raamattu. Ei löydetä sinusta enää minkään ammatin taituria. Ei kuulla sinussa enää myllyjyrinää. Tiedättekö, kun tulee pula leivästä. Ei sitä vähän on jäljellä, mistä tehdä leipää. Ei loista sinussa enää lampuvaloa. Ei kuulla sinussa enää huutoa yljelle eikä huutoa morsiamelle. Sillä sinun kauppiaasi olivat maanmahtavia ja sinun velhoutesi villitsi kaikki kansat. Tiedätkö tämä suomen sana velhoutesi, sehän. Me ollaan käännetty sanalla velhous, niin kuin mikä olisi yhteydessä tietenkin noituuteen. Mutta tässä on sana farmakia. Eli huumeet, lääkkeiden väärinkäyttö ja kaikki tämä eläminen. Niin se on niin kuin velhous tässä sukupolvessa. Ja se villitsi kaikki kansat. Ja hänestä on löydetty profeettain ja pyhien veri. Ja kaikkien veri, jotka maan päällä ovat tapetut. Ja sitten mä kuulin Herran sanovan mulle, kun hän oli selittänyt, että muistutti minua siitä, mitä tulee tapahtumaan. Sitten hän sanoi minulle henkilökohtaisesti, mutta mä ajattelen, että tämä oli kaikille meille muillekin. Kun joka puolella heiluu. Ja ollaan tilanteessa, jossa vielä ei ole käynyt ilmi, minkälaisia tässä, mitä tässä kaikkea tulee tapahtumaan. Niin Herra sanoi minulle näin. Minä sanon sinulle, niin kuin sanoin Jeremialle, mene ja osta itsellesi pelto. Mene ja osta itsellesi pelto. Ja se hämmästytti minua siinä mielessä, kun ajattelin, että jos dollari menee pois ja euro menettää dollarin kaiken arvonsa ja niin edelleen. Niin Herra sanoi minulle, minä sanon sinulle, mene ja osta itseltäsi pelto. Enkä mä oikein ymmärtänyt sitä. Ja tuli mieleen, että oliko se, tarkoittiko Jumala fyysistä peltoa, että menee nyt ostamaan taikka. Niin kuin sanotaan, pane ne rahat, mitä sinulla nyt on, niin maahan. Sijoita se maahan. Ja se voi tarkoittaa sitäkin. Mutta se voi olla myöskin, ja mä ymmärsin näin, että se on symbolinen pelto. Eli kuvannollinen pelto, joka puhuu palvelustyöstä Jumalan elon pellolla. Ja sitten mulle tuli mieleen tästä, että se oli aikamoinen tilanne, joka Jeremialla oli. Hän oli vangittuna kuninkaallinnan pihalla. Ja Jumala oli antanut hänelle tehtäväksi profetoida sen, että Babylonian kuningas tulee ja sota tulee. Ja hän ei ollut mikään suosittu profeetta siinä. Häntä
puhuttiin petturiksi ja hänen peränsä syljettiin ja niin edelleen. Niin edelleen. Ja Babylonian kuninkaan armeija piiritti Jerusalemia. Ja sitten Jeremialle tuli tämä sana juuri ennen kuin Jerusalem valloitettiin. Mene ja osta itsellesi pelto. Ja hän teki niin kuin Jumala oli häntä käskenyt, mutta sitten jälkeenpäin. Kyllähän me voidaan totella, mutta sitten tulee mieleen kaikki asiat. Hän meni Herran eteen ja kyseli, että mitä järkeä tässä nyt oikein on. Mikä järki tässä nyt on? Sitten mulle tuli mieleen tämmöinen eestiläisen maanviljelijän todistus, jonka mä olin joskus lukenut. Se on ollut mulla mielessä. Se oli 30-luvun alkupuolta. Hänellä oli paljon peltoja, hän oli maanviljelijä Eestissä. Ja Jumala puhui hänelle ja sanoi tämän saman asian, jonka mä itsekin olen kuullut. Mene ja myy maatilasi ja anna se lähetystyöhön. Eestiläiset teki lähetystyötä silloin 30-luvulla Afrikassa ja monet tuli uskoon siellä. Mä en paljon tiedä heidän lähetystyöstään, mutta mä tiesin, että Jumala oli tekemässä työtä heidän kautta. Oli 30-luvun alkua. Ja sitten hän sanoi näin, että hän totteli ja hän sai suuren rauhan. Ja sitten hän sanoi, että hän lähetti niin kuin rahansa pellosta niin lähetystyöhön. Ja sitten hän sanoi, että sitten pian tuli saksalaiset ja armeija otti kaikki, mitä se sai maataloista. Ja heille ei jätetty paljon mitään. Ja sanoi, että sitten kun saksalaiset oli lähtenyt, he olivat taistelleet siis Pietaria vastaan. Ja mehän olemme kuulleet, että 100 000 ihmiset kuoli nälkään Pietarissa. Ei ollut paljon leipää Eestissäkään. Mutta sitten hän sanoi, ja sitten tuli venäläiset. Ja kaikki maatilat otettiin ja niistä otettiin kolhoseja, sohvoseja. Ja hän alkoi ylistämään Herraa siitä, että hän oli totellut. Mä en tiedä, tarkoittaako se nyt sitä jollekin meille suoraan, että myy se ylimääräinen pelto ja anna varat lähetykselle. Ja pane ne semmoiseen maahan, joka tuottaa hedelmää. No joka tapauksessa sitten Herra sanoi mulle, että katso Jumalan kirkkautta. Katso Jumalan kirkkautta. Miten Jumalan kirkkaus ilmestyy. Ja mä sain tässä Herralta tähän, mä puhun niin kuin kirkkaudesta, mutta vähän eri puolelta, mistä mä olen aikaisemmin puhunut. Ja haluaisin meidän ymmärtävän, että Jumalan kirkkaus on ensinnäkin Isän Jumalan kirkkautta. Ja tämähän siis tämä Jumalan kirkkaus, mä oon tästä paljon puhunut, mutta jätetään se nyt vaan näin, niin mä selittelen sen enempää. Mutta se puhuu Jumalan majesteettiudesta, kirkkaudesta ja voimasta. Ja tämä hebrean sana, niin mä oon opettanut näistä kavodista. Ja Shekina kirkkaudesta. Se tarkoittaa, että kun Jumala ilmestyy vanhassa testamentissa erityisesti, mutta ja Jumalan kirkkaus ilmestyi, niin se ilmestyi fyysisessä muodossa. Jumalan kirkkaus Raamatussa ilmestyy niin, että kaikki silmät saavat sen nähdä. Se ilmestyi pilvenpatsaassa ja se ilmestyi sitten tämmöisessä Jumalan kirkkauden pilvessä. Näin se teki. Ja se tapahtui Sionin vuorella esimerkiksi, Mooseksen ilmestysmajassa, Daavidin sortuneessa majassa ja Salomon temppelissä. Ja sitten kun temppeli hävitettiin, niin sitten vähäksi aikaa Jumalan kunniaa ei enää mainita Raamatussa.
Mutta mainitaan, mutta pitkään aikaan ei enää mainittu. Se niin kuin ihan kuin hävisi historiasta. Tiedättekö, siihen asti, kunnes Johannes ilmestyi. Ja tämä on aika mielenkiintoista minun mielestä tässä näin. Koska Johanneksen kirjan ensimmäisessä luvussa, niin Jumalan kirkkaus ilmestyy, mutta ei ilmestynyt Mooseksen kautta, vaan ilmestyy Jeesuksen kautta. Halleluja. Halleluja. Ilmestyy Jeesuksen kautta. Ja Johannes puhuu tästä. Hän sanoi Johannes 1.14. Ja hän sanoo, että ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Tiedättekö, Jeesus asui ja vaelsi meidän keskellämme, sanotaan hänestä. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa. Ajatelkaa, yhtäkkiä Jumalan kunnia näkyy, mutta se näkyy Jeesuksessa. Ja siellä, missä tahansa Jerusalemin kadulla hän käveli, niin siellä oli Jumalan kunnia. Jumalan kunnia ilmestyi. Jumalan kirkkaus ilmestyi Jeesuksessa. Ja tässä sanotaan sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Kirkkaus ilmestyi Jeesuksesta. Ja hänestä sanotaan, hän oli täynnä armoa ja totuutta. Se kuuluu tähän kirkkauteen myöskin. Vanhan testamentin aikana ainoastaan yhden kerran vuodessa ylipappi sai mennä temppelin kaikkein pyhimpään ja uhrata siellä. Ja siellä hän kohtasi Jumalan kunniakirkkauden. Mutta Johannes kertoo meille, että aivan yleisesti jokaisen katseltuin ilmestyi Jumalan kirkkaus Jeesuksessa. Mä haluan sanoa tämän, koska mä tiedän, että se tulee tapahtumaan vielä. Jumalan kirkkaus kaikkien katsottavana ja kaikkien, joilla on silmät auki. Halleluja, hengelliset silmät auki. Jerusalemin kadulla, missä tahansa Herra kulki, siellä kulki Jumalan kirkkaus. Ja se tähden ei ole mikään ihme kyllä, että kun Jeesus ristiin naulettiin, sekin oli tämmöinen yleinen tapahtuma, jossa kaikki voivat katsella. Niin yhtäkkiä temppelin esirippu repesi kahtia. Ja se verho, joka oli peittänyt Jumalan kirkkauden sinne kaikkein pyhimpään, yhtäkkiä avautui. Ja Jumalan kirkkaus näkyi kaikille. Halleluja. Sillä hetkellä Jumalan kirkkaus oli kaikkien nähtävissä. Halleluja. Ja tämä oli se kirkkaus, joka siis ojensi kätensä niille, jotka oli saastaisia ja leprasairaita. Ja tämä kirkkaus fyysisesti kosketti heitä. Halleluja. Näin oli, kun Jeesus oli maan päällä. Mutta tiedättekö, juutalaiset opettajat eivät nähneet tätä kirkkautta. Ja Paavali kertoo, minkä tähden he eivät nähneet. Se oli samalla tavalla kuin vanhan testamentin aikana peite pantiin Mooseksen kasvoille niin, että kansa voi katsoa Moosesta, koska se kirkkauden pilvi, joka oli hänen ympärillään, kun hän oli ollut 40 päivää ja 40 yötä Jumalan kirkkaudessa, niin tämä peite niin kokonaan peitti heidän ymmärryksensä ja he eivät nähneet Herran kirkkautta. Ja sitten kun Jeesus naulittiin ristiin,
Niin se Jeesuksen kirkkaus oli peitetty niiltä, joiden sydämessä asui epäusko. Mutta tiedättekö mitä? Jumalan kirkkaus ilmestyy muutenkin. Jumalan kirkkaus ilmestyy myöskin seurakunnassa. Halleluja. Nyt voidaan innostua vähän. Halleluja. Mitä on tapahtunut Jumalan kirkkaudelle nyt? Silloin kun Jeesus voitti kuoleman, niin hän toi aivan uudenlaisen Jumalan kirkkauden tuntemisen maan päälle. Ja Paavali puhuu tästä toisen korintolaiskirjan 3. luvussa. Ja puhuu siitä, että tämä kirkkaus alkoi ilmestymään sinussa ja minussa. Sama Jumala, joka kohtasi Mooseksen Siinain vuorella ja jonka Johannes kohtasi Jumalan pojassa, niin tämä sama Jumalan kirkkaus on nyt tehty mahdolliseksi meidän kohdata myöskin. Koska Pyhä Henki nyt ottaa pois sen verhon, joka piilottaa alle Jumalan kirkkauden. Ja sen jälkeen, kun Jeesus oli ristillä kolmeen puolesta ja maksanut hinnan, niin Jumalan kirkkaus yhtäkkiä tuli ja vieläkin on. Halleluja. Ja sitten niin, Raamattu sanoo, että tämä kirkkaus kirkastuu kirkastumistaan. Halleluja. Ja 18. Mutta me kaikki. Eikö se ole ihmeellistä? Jumalan sana sanoo me kaikki. Ei vain joku meistä, vaan me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Eikö ole valtavaa? Valtavaa. Jumalan kirkkaus lisääntyy. Jumalan kirkkaus lisääntyy seurakunnassa. Jumalan kirkkaus lisääntyy sinussa ja minussa. Me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta, niin kuin kuvastimesta, ei vielä suoraan. Miltä tämä kirkkaus sitten oikein näyttää? Tiedätkö, se näyttää niin kuin Jeesus. Se kirkkaus, joka on meissä, niin se on Jeesuksen näköinen. Ja miten tämä kirkkaus ilmestyy meissä ja tulee näkymään meissä? Se on Jeesuksen kirkkautta. Ja miten se ilmeni Jeesuksessa, sillä tavalla se ilmenee meissäkin. Ja minun kehotukseni vaan on nyt seurakunnalle, anna Jumalan tehdä tämä työ sinussa, muuttaa sinua kirkkaudesta kirkkauteen. Ja kun me alamme näkemään tätä kirkkautta Jumalan omissa, niin silloin me tiedetään, että nyt on herätys tulossa. Ja kun herätys tulee, niin se on kirkkaampi ja se on taas kirkkaampi ja kirkkaampi. Sitten mä haluaisin puhua kirkkauden pilvestä herätyksissä. Haluaisin sanoa jotakin tästä, mitä Raamattu puhuu kirkkauden pilvestä. Tämä sana pilvi, joka viittaa siis Jumalan kirkkauden pilveen, niin se on Raamatussa 137 kertaa. Eikö meidän pitäisi olla kiinnostunut, jos se on 137 kertaa Raamatussa? Mutta monet vaan sanoo, että no ei minua kiinnosta, kun en mä koskaan semmoista nähnyt, enkä tiedä. Ei sieltä varmaan niin tarpeellista. Vai kuinka väärässä me voidaan olla? Tiedättekö, mitä lähemmäs Herran tulo on, sitä tärkeämpää on, että Jumalan kirkkaus ilmestyy meissä. Ja sitten
sana kirkkous ja kunnia on Raamatussa 619 kertaa. Jos se on 619 kertaa Raamatussa, niin eikö meidän tulisi oppia jotakin kirkkaudesta? Amen. Ja sanoa, että ei semmoinen koskaan tule, ei sitä koskaan tarvita. Ja sitten joku sanoo vielä, että se on amerikkalaisuutta vaan. Eikö se mukavaa? Että siellä ne puhuu siitä, mutta ei se kuulu suomalaisille, mutta se hyvin paljon kuuluu Suomen seurakunnalle. Ja monta kertaa ajatellaan, että Uusi testamentti ei puhu mitään kirkkaudesta. Ja kuinka väärässä me voidaan olla. Ja Jumalan kirkkauden pilvi ilmestyy Uudesta testamentista, sitä puhutaan. Ja myöskin herätyksissä se ilmenee. Ja mä ottaisin muutaman Raamatun paikan tässä näin. Matteus 17, jakeet 2-5. Täällä sanotaan näin. Jeesuksesta, joka oli vielä ihmismuodossa ja oli jättänyt kirkkautensa ja kunniansa taivaaseen ja tuli tänne ihmisen muodossa ja kaltaisuudessa. Sanotaan näin. Ja hänen muotonsa muuttui heidän edessään. Ja hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko. Ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Ja katso, heille ilmestyivät Mooses ja Elias, jotka puhuivat hänen kanssansa. Niin sitten Pietari hoksasi jotakin. Hän rupesi puhumaan ja sanoi Jeesukselle, Herra, meidän on tässä hyvä olla. Tiedättekö, monta kertaa, kun Jumalan kirkkaus ilmestyy seurakunnassa tai jossakin kokouksessa tai suurkokouksessakin, niin meillä on niin hyvä olla, me halutaan olla siellä vaan ja kukaan ei halua lähteä kotiin. Niin sitten Pietari sanoi, että hei, jos sä tahdot, niin tehdään tähän 3 majaa. Ja me voidaan kaikki olla täällä, mutta tehdään maja sinulle ja Moosekselle ja Elialle. Niin sitten Jumala halusi keskeyttää Pietarin. Taas Pietari, sä puhuit ennen kuin sä olet nähnyt mitään. Hänen puhuessaan, katso, heidät varjosi valoisa pilvi. Tämä on kirkkauden pilvi. Ja katso, pilvestä kuului ääni. Jumala puhuu kirkkauden pilvestä. Ja kirkkauden pilvi on hänen valtaistumensa ympärillä myöskin. Pilvestä kuului ääni, se on Isä Jumalan ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä. Toisin sanoen, hän nosti rakkaan poikansa Mooseksen yläpuolelle. Tiedättekö, juutalaisuudessa vieläkin ei ole mitään korkeampaa kuin Mooses. Joskus siellä tulee mieleen, että pitääkö nämä Jumalaakin pienempänä kuin Mooses. Jumala itse sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielestynyt. Kuulkaa häntä. Kuulkaa häntä. Minun kirkkauteni on hänen päällään. Kuulkaa Herraa Jeesusta Kristusta. Ja tiedättekö, me ei usein ajatella sitä, mutta Raamattu sanoo, että kun Jeesus tulee takaisin seurakunnalle, niin hän tulee kirkkauden pilvessä. Kirkkauden pilvessä. Katsotaanpa muutama paikka tästä näin. Apostolien teot 1, jakeet 9-11. Ja kun hän oli tämän sanonut, kohotettiin hänet ylös heidän nähteensä. Ja pilvi, tämä on se kirkkauden pilvi, vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he katselivat taivaalle hänen mennessään, niin katso, heidän tykönensä seisoi 2 miestä valkeissa vaatteissa, 2 henkilöä. Ja nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva takaisin samalla tavalla. Eli kirkkauden pilvessä. Hän tulee kirkkauden pilvessä takaisin.
kun te näitte hänen taivaaseen menevän. Hänet otettiin ylös kirkkauden pilvessä ja hän tulee takaisin kirkkauden pilvessä. Ja sitten Luukas 21:27 sanotaan, ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä. Tämä on se kirkkauden pilvi. Suurella voimalla ja kirkkaudella. Suurella voimalla ja suurella kirkkaudella. Halleluja, me tulemme näkemään tämän. Halleluja. Ja sitten otetaan tässä vielä Matteus 16:27. Raamattu sanoo näin. Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa. Halleluja. Ei mitään omaa kirkkautta siinä mielessä. Se on alkuperäistä Jumalan kirkkautta, johon hänen poikansa myöskin on pukeutunut. Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa. Ja silloin hän maksaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana. Eli Herra on tämän sanonut meille. Että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta, käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa. Tämä Jumalan pasuuna on tämä sofar, sofari sanotaan suomalaisittain. Ja mitä silloin tapahtuu? Mä uskon, että me kuulemme käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan sofarin soivan. Ja sitten tapahtuu mielenkiintoinen asia. Kristuksessa kuolleet nousivat ylös ensin. Me luultavasti näemme heidän nousevan ylös. Ja sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, niin meidät temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä. Nyt sanotaan, että on enemmänkin niitä kirkkauden pilviä kuin yksi. Se on monikkomuoto. Meidät temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Meidän tapaamisemme tulee olemaan pilvessä, Jumalan kirkkauden pilvessä, jossa me nousemme yhdistymään Herrassa. Ja hän näkyy. Ja sitten meidät otetaan ja me lähdemme hänen kanssaan Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. 1 Tessalonikalaiskirja 4, jakeet 15 ja 17. Sitten haluaisin puhua ihan pikkusen vaan tämmöisestä ajatuksesta, että miten kirkkaus nähdään nykyään herätyksissä. Kun tutkimme herätyksen historiaa, niin huomaamme sieltä, että hyvin samanlaisia asioita esiintyy siellä. Ne ovat kirkkauden ilmenemismuotoja ja niitä on nähty herätyksessä. Ja olen minä nähnyt kirkkauden ilmestymistä Amerikassakin sen jälkeen, mutta se on vasta tullut viime vuosina. Boliviassa me nähtiin sitä, Amerikassa me ollaan nähnyt sitä. Ja muutamia asioita, mikä näkyy kirkkaudessa. Nimittäin jotkut herätyksissä, ja tämä on aika yleismaailmasta, niin näkevät kirkkauden pilven. Mutta tiedätkö, kaikki ei näe. Jotkut tuntevat vain hänen läsnäolonsa. Monet kokevat siis tämän pyhän Jumalan läsnäolon ja Jumalan pelon. Ja toisille tapahtuu vaan sillä tavalla, että yhtäkkiä heidän hengelliset aistinsa aktivoituvat. Mutta he eivät näe. Eivätkä he kuule. Mä olen huomannut tämmöisen asian, että näin on ollut herätyksissä. Ja kaikki eivät samalla tavalla näe. Ja se tapahtui mulle itsellenikin, että minä näen yhtäkkiä.
Ja mä katson ympärille, että eikö kukaan muu näe. Ei kukaan muu näe. Ja mun hyvä ystäväni piti kokousta Amerikassa. Mä en ollut tässä kokouksessa, mutta he kertoo mulle, että yhtäkkiä Jumalan kirkkaus ilmestyi siinä salissa. Tuolla vasemmalla. Ja sanoi, että hän lähti täältä heti kävelemään niin kuin sitä kohti, sitä kirkkauden valoa kohti, kun siellä oli. Ja hän tiesi ja näki, että siellä Jumala ilmestyi ja hän teki jotakin ihmeitä. Niin hän meni sinne. Mutta hänen vaimonsa, joka soitti pianoa, niin ihmetteli vaan, että minkä takia tuo mies lähti tuonne keskelle salia. Ei nähnyt mitään, mutta hän sanoi, että mä tunsin, että Herra oli läsnä. Mutta hän ei nähnyt mitään. Jotkut kokee tämän pyhän läsnäolon ja Jumalan pelon. Se on erilainen ilmapiiri. Jotkut saavat ilmestyksiä. Ja se voi olla niin, että yksi neljäsosa tai puolet tai kolme neljäsosaa yhtäkkiä näkee samaan aikaan kaikki erilaisia ilmestyksiä. Ja Jumala puhuu ei samasta asiasta, vaan jokaiselle yksilöllisesti. Ja jokainen tulee kokouksen jälkeen ja sanoo, että Jumala puhuu minulle. Mitä se sinulle sanoo? Ja että Jumala puhuu mullekin. Ja sitten aletaan vertaamaan, mitä Jumala puhuu. Samaan aikaan, kun Jumalan kirkkaus tulee, niin voi olla, että 500 ihmistä tai 1000 ihmistä kuulee jotakin. Ja se on kaikilla eri, mitä he kuulee. Koska Jumala kohtelee meitä henkilökohtaisesti. Ja se voi olla, että sä et tarvii semmoista kosketusta, kuin joku toinen tarvii. Ja näin se on. Jotkut saa ne ilmestyksiä taivaasta. Monet on viety taivaaseen tässä Jumalan kirkkauden ilmapiirissä. Ja minuakin on viety monta kertaa taivaaseen. Enkelit ilmestyy. Monilla on enkeli-ilmestyksiä. Ja enkelit tulevat sieltä keskeltä ja kokousta ja ottavat jonkun ja jonkun muun. Ja ne viedään eri puolille taivasta. Monet näkevät enkeleitä. Ja enkelit puhuvat heille myöskin. Ja jotkut vaan kokevat esimerkiksi äkkiparantumisen tai jonkun muun ihmeen. Kun Jumala ilmestyy, niin hän tulee aina lahjojen kanssa. Ja jokainen saa lahjoja. Jotkut pääsevät korkeaan ylistykseen. Ja jotkut näkevät taivaalliset soittimet ja enkelit ylistämässä heidän kanssaan. Ja kirkkaudessa siis ilmestyy kaikenlaisia asioita, mutta kaikille ei tule samoja asioita. Mutta voi olla, että sellainenkin aika tulee, että näin tapahtuu. Tuolla latinalaisessa Amerikassa niin yhtenä iltana, tämä oli siis Kolumbiasta, ei ollut Boliviassa. Mutta nuorten ryhmä, heitä oli 12 nuorta, tulivat kokoukseen, heillä oli nuorisokokous. He kävivät polvilleen ja alkoivat rukoilemaan. Niin kaikki 12 yhtäkkiä vietiin taivaaseen, he tuli näkö taivaasta. Ja sitten kun he tulivat, he näkivät toinen toisensa sieltä myöskin. Ja heille näytettiin taivasta ja erilaisia juttuja. Kun he tuli takaisin, niin kaikki 12 oli nähneet samoja asioita. Elikkä Jumala on Jumala. Ja hän rakastaa meitä ja hän haluaa näyttää meille kotiaan ja sitä, mitä hän on meille valmistanut. Se on fantastinen, mitä Herra on meille valmistanut. Silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, eikä ole ihmisen sydämeen astunut se, mitä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Minkä tähden ihmiset pelkäävät Jumalan kunnian kohtaamista? Sen takia, että heillä on
syntiä sydämessä tai sielun elämän alueella tai lihassa. Nimittäin synti niin vie ihmisen pakoon, kun Jumalan kirkkaus ilmestyy. Jumala valmistaa seurakuntaa nyt sillä tavalla, että me voimme ottaa vastaan Jumalan kunnian ja kantaa Jumalan kunniaa palamatta. Kirkkaudessa on tämmöinen Jumalan tuli. Ja se on semmoinen asia, että se on sietämätöntä. Joku sanoo Jumalallekin, että ei tämä ole ollenkaan niin niin kuin, miten sanotaan, niin kuin fair, sanoisi amerikkalainen. Ei se ole reilu ollenkaan, että Jumala on niin tarkka synnistä. Mutta Jumala ei tiedä, että hän varjelee omansa, joka on synnissä. Ei ole täysin verenpuhdistettu. Ei olla vielä semmoisia asioita sydämellä. Se sama tuli, joka pyhittää, niin se voi olla valtava palo. Ja koskea ei hirveästi, jos ihminen, joka ei tiedä totta sydämessään, ja jolla on vielä puhdistumattomuutta, kun Jumalan tuli tulee, Jumalan kirkkaus tulee, niin siinä voi käydä vähän huonosti. Sen tähden Jumala nyt tekee työtä meissä niin, että me voimme, Herra sanoi minulle, että seistä Jumalan läsnäolossa. Nimittäin nyt on sellainen asia, että kun Jumala tulee, niin meidän liha ei kestä ja me kaadutaan maahan. Ja tätä on ihmetelty paljon suomalaistakin keskuudessa, että mikä ihme se kaatuminen on. Mutta se tulee siitä, että ihminen reagoi ja hänen kehonsa reagoi, siis Jumalan kirkkauden ja pyhyyden kokemiseen. Ja silloin se kaatuu. Mutta Herra sanoi mulle jo silloin Bolivian aikana heti iltaisin alussa ja sanoi, että mä en halua, että sinä kaadut. Sinun täytyy pysyä pystyssä. Ja näin se on. Jos meidät on kutsuttu palvelemaan, niin mehän ei voida mennä tuonne. Onhan sitä sillä tavalla televisiossakin Amerikassa, kun kaikki näytetään kaikille. Niin joku on lattialla ja yrittää nousta ja televisiokamera tulee siihen. Minusta se on ei se ole hyvällä maulla tehty sen takia, että yritetään niin kuin korottaa Herraa sillä tavalla, millä tavalla hän ei tule korotetuksi. Eli Jumalan valtakunnan työntekijän täytyy pystyä olemaan seisallaan. Ja hänen täytyy antaa sanoma, jos Jumala haluaa puhua. Ja milloin hän haluaa puhua ääneen. Hän ei välttämättä vaadi kenenkään puhuvan yhtään mitään. Ja yleensä kun Jumalan kirkkaus tulee, niin tulee hiljaisuus. Jokainen joka tajuaa, että ei, nyt on jotakin erilaista. Tämä ei olekaan tavallinen Jumalan palvelus, vaan jotain erilaista on olemassa. Toinen alue, jossa Jumala nyt tekee seurakunnassa työtä, on meidän sielun elämä. Ja tämä työ, niin se on aika epämiellyttävä. Tiedätkö, kun meidän mielen alue on aika sotkunen paikka. Ja sitten kun ajatellaan sitä mieltä, meidän mieltä, niin tiedätkö, siihen kuuluu myöskin meidän alitajunta. Vähän vaan on näkyvissä. Ja me tiedetään hyvin vähän itsestämme. Ja meillä voi olla vaikka minkälaisia käsityksiä itsestämme. Kunnes Jumalan tuli alkaa paljastamaan. Ja mitä me tehdään silloin?
Jumala alkaa tuomaan semmoisia kiusallisia asioita tuolta menneisyydestä mieleen. Ja kun se tapahtuu, niin me haluttaisiin unohtaa se heti. Ai noloa, häpeä, pelko ja niin edelleen. Mutta Jumala haluaa, että me ei jätetä sitä, vaan me otetaan sitä kiinni ja sanotaan, Herra, Herra, mitä sä paljastat täältä alitajunnasta. Ja Herra, Herra, haluan tuoda sen valoon. Ja haluan pyytää anteeksiantamusta. Ja pyydän, että Herra, sinun kirkkautesi asettuu minuun. Mielen alueella siis kuuluu koko tämä sielun elämä, siihen kuuluu järki, tahto ja tunne-elämä. Ja minun mielestäni niin se tunne-elämän uudistaminen on kaikkein vaikeinta. Mä luulin jo aikanaan, että kaikki tämmöiset oli hoidettu aika tavallaan. Niin sitten Herra ilmestyi mulle ja sanoi, että sinun omatuntosi on puhdassa. Mutta nyt mä alan tekemään työtä sinun sielussasi. Ja mä olin ajatellut, että mulla oli ollut vaikea aikaisemmin. Mutta nyt, voi hyvänen aika, kun Herra kävi sielun elämän puhdistamaan, niin nyt tuli vaikeuksia. Elämä tuli niin sietämättömäksi, että ja mä rukoilin Herralle, että eikö näitä voisit odottaa vähän. Herra sanoi, että ei voi odottaa. Ja kuitenkin se on meille parhaaksi, koska Jumala valmistaa meitä kantamaan hänen kirkkauttaan niin, että meidän elämämme on niin kuin Kristuksen elämä, kun meidät on puhdistettu. Ja me tarvitsemme nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle. Jos meillä on ylpeyden ajatuksia, emmekä halua nöyrtyä, niin me teemme itse Jumalan työn tyhjäksi. Jumala on sanonut meille, että hän on ylpeitä vastaan. Se tätä sanan siellä pitäisi kääntää suomeksi, että Jumala vihaa. Hän on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon ja antaa suosion. Eli toisin sanoen mä katsoisin, että nyt kaikkein tärkein asia on ottaa kiinni sitä, mitä Herra meille näyttää. Ja nopeasti tehdä parannusta, nopeasti tuoda koko elämämme Herran kasvojen eteen, pyytää anteeksia. Ja ei sanoa Herralle, että nyt täällä näytä enää mitään. Mulla on paha mieli. Haha. Luuletteko, että se on tärkeää, että sanotaan, että nyt ei enempää, mulla tuli paha mieli. Mä olen ajatellut paljon korkeammin itsestäni, nyt on paha mieli. Haluatko todellakin näyttää minulle, miten kurjana olen? Ja Herra sanoo, juu. Se olisi nyt nähtävää. Muuten sinä jäät paitsi sitä, mitä Herra haluaa antaa. Hän haluaa kirkastaa sinut. Isä haluaa kirkastaa Jeesuksen ja Jeesus haluaa kirkastaa sinut. Jokaisen meistä. Halleluja. Halleluja. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Voi että, minkälainen ilo on tehdä Jumalan kanssa yhteistyötä, kun hänen kirkkautensa ilmestyy. Se on kaiken sen tuskan arvoinen. Jumala haluaa kirkastaa sinut ja hän haluaa kirkastaa koko seurakunnan. Koko seurakunnan. Mutta Jeesus sanoi, että olen tullut heittämään tulta maan päälle. Ja kuinka mä toivoisin, että se olisi jo syttynyt. Mutta minkä takia se ei ole syttynyt, sitten siinä sanotaan. Muistaakseni Luukas 12, mulla ei tässä raamattu, mutta muuta kuin tuo interneti tässä, en mä lähde sinne etsimään. Mutta siinä sanotaan kaksi asiaa. Hän sanoi, että nyt tapahtuu semmoinen asia, että viisi riitautuu keskenään. Isä poikaa vastaan, poika isänsä vastaan. Äiti tytärensä vastaan, tytär äitiänsä vastaan. Ja perheenjäsenistä tulee vihamiehiä. Kuulkaa, se tulee niin lähelle. Se sota, kun se tulee oman perheeseen. Mutta
Meidän täytyy käydä läpi tämä prosessi, muuten emme tule näkemään Jumalan kirkkautta. Jumalan kirkkaus puhdistaa meidät ja pyhittää meidät. Eikö se ole ihmeellistä, mitä Herra sanoo Johanneksen evankeliumin 17. luvussa? Kun hän sanoi, että minä pyhitän itseni heidän edestänsä. Tiedättekö, mistä tässä on kysymys? Jeesus, kun tiesi, että me ollaan tämmöistä huonoa tekoa ja pahempia kuin mitä me luullaan, niin hän sanoi isälle, että hei, minä pyhitän itseni heidän edestään. Eikö se ole valtava asia? Oi, kuinka meille tulee Jumalan puhdistus ja kirkkaus armosta. Mutta Herra vaati, että niin kuin sanotaan, onko se toinen aikakirja, 7.14. Haluaisiko joku lukea? Mitä siellä sanotaan? Kuka haluaa lukea? Tässä oli toinen aikakirja, 7.14. Mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Tule Maria lukemaan se, että kuulevat se myöskin. Nimittäin meillä tuli tämmöinen väärinkäsitys. Ja mä haluan oikaista tämän väärinkäsityksen. Me ajatellaan näin, että jos me rukoillaan, niin Jumala tekee tämän. Katsotaan, mitä siellä sanotaan. Luepa. Mutta jos minun kansani, joka on... Lähemmäksi tähän, ei muuten kuin. Mutta jos minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he tulevat... He rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, amen. Niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Jos he rukoilevat ja nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä. Huomaatko, minkä takia meillä ei ole vielä herätystä? Se ei ole pelkästään kysymys rukouksesta, vaan siinä sanotaan, että jos minun kansani nöyrtyy, ja sitten rukoillaan. Meidän täytyy päästä Jumalan järjestykseen, muuten ei asioita tapahdu. Meillähän on semmoisia, kun me luemme Raamattuakin, niin me saatetaan niin hypätä yli kolmannen Mooseksen kirjan ja tämmöistä kaikkea. Että se on niin kuivaa luettavaa. Tiedätkö, Jumalan sanassa ei ole yhtään kuivaa paikkaa. Mutta kuivuus on täällä omassa sydämessä. Näin se on. Ja meidän tulee ottaa Raamattu ja Raamatun lauseet niin kuin se on. Ja silloin, kun on Jumalan lupaus jostakin, niin silloin meidän täytyy katsoa myöskin, onko tässä jotakin, mitä meidän täytyy ensin tehdä. Jotkut Jumalan lupaukset on ehdollisia. Ja me joudutaan vaan vähän näin, että hei, jotain semmoista siellä on luvattu. No niin, Herra, nyt! Mutta ei se käykään niin. Ja Herra vetää meitä kyllä yhteytensä ja tekee työnsä meissä. Ja hän kirkastaa meidät. Halleluja. Eikö se ole ihanaa? Herra kirkastaa seurakuntaa Jeesuksen nimessä. Rukoillaanko? Herra, me kiitämme sinua siitä, että kuulet ihmistä, jonka olet lunastanut itsellesi. Herra, sinun me olemme. Herra, me haluamme pyytää sitä, että anna meille armo nöyrtyä. Ja rukoilla ja etsiä sinun kasvojasi. Ja monta kertaa olemme niin löysällä tässä näin, tai miten sanotaan, että ei ole ollenkaan otettu kiinni sinun sanastasi ja otettu sitä niin kuin se kirjoitettu on. Meidän tulee etsiä sinua. Etsiä sinua. Halleluja. Anna meille se armo etsiä, Herra.
Ja anna meidän sydämemme haluun lähestyä sinua. Vedä meitä puoleesi, vedä meitä yhteyteesi, Herra. Ja puhdista ja pyhitä meidät ja anna meidän nähdä sinun kirkkautesi. Ja anna sinun kirkkautesi loistaa meissä niin, että maailma ymmärtää ja näkee, että sinä olet meidän kanssa. Ja heissäkin syntyy halu tulla sinun luoksesi ja tulevat ja sanovat, että mikä se on, mikä teissä on, mä haluan sanoa. Oi Herra, Herra. Ja sitten sä haluat myöskin kirkastaa sen, että kuinka sä oot rakastanut meitä. Herra, sinun kirkkautesi aina liittyy sinun olemukseesi ja sinun syvin olemus on rakkaus. Oi Herra, anna meille armoa päästä kokemaan sinun rakkauttasi, sinun kirkkauttasi, Herra, sinun totuuttasi ja arvoasi, Herra. Herra, tässä me olemme sinun edessäsi. Herra, anna kirkkauden lisääntyä. Anna kirkkauden tulla meidän keskellämme. Suo meidän nähdä Jeesus kirkastettuna. Halleluja, suo meidän nähdä Jumala kirkastettuna. Sinä, joka haluat näyttää itsesi meille. Ja sinä, joka haluat näyttää kotisi meille. Sinä, joka haluat, että me elämme sinun yhteydessäsi, sinun poikinasi ja tyttärinäsi, Herra. Herra, Herra, avaa meille. Avaa meille todellinen Jumalan lapsuus. Halleluja, halleluja. Suo meidän palvella ja palvoa sinua, Herra, kuninkaallisena papistona. Sinä, joka olet tehnyt meidät omiksi ja lapsiksesi, kuninkaan lapsiksi, prinsessoiksi ja prinsseiksi. Ja Herra, tee meistä kuninkaallinen papisto julistamaan hänen ihmeellisiä tekojaan, joka on pelastanut meidät ja siirtänyt meidät pimeydestä valkeuteen. Herra, Herra, anna meidän olla niitä, jotka näyttävät sinun tekojasi tälle maailmalle, jotka täyttyvät pyhällä hengellä, tulevat täyteen Jumalan kirkkautta ja kunnia ja valona tässä kasvavassa pimeydessä. Herra, annamme sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen Jeesuksen nimessä. Amen.